Tehdään tässä videossa kolme esimerkkiä siitä, että tutkitaan, onko annetulla funktiolla olemassa käänteisfunktio. Ja ensimmäinen funktio meillä on tämmöinen. Eli funktio f, jonka määrittelyjoukkona on kaikki reaaliluvut ja maalijoukkona on reaalilukujoukko. Ja x:n sääntönä on, että otetaan lukuja, korotetaan potenssiin 2. Eli tuttu toiseen korotusfunktio. Ja jos tästä piirretään kuvaaja, niin tämä parabelihan kulkee jokseenkin tuolla tavalla noin, symmetrisesti y-akselin molemmin puoli. Ja nyt siis kysymys kuuluu, että onko tällä olemassa käänteisfunktio. Aikaisemmassa videossa oli mainittuna, että jotta funktiolla voi olla käänteisfunktio, niin on semmoinen ehto, että jos otetaan kaksi eri x-arvoa, esimerkiksi tuosta ja tuosta, niin ei saa olla mitään semmoisia x1, x2 pareja, että funktioarvo näille kahdelle olisi yhtä suuri. No nyt kuitenkin tässä osoittautuu, että jos otetaan tuommoista x1 ja x2, joka on symmetrisesti y-akselin molemmin puolin tälle funktiolle, niin saadaan sama y-arvo, eli sama korkeusarvo tuolta, vaikka syötearvot oli eri suuret. No minkä takia tämmöisellä funktiolla ei ole käänteisfunktio? Se johtuu siitä, että kun käänteisfunktio suoritetaan, niin nyt tästä y-korkeusarvosta me ei tiedä, että pitääkö meidän lähteä tuonne suuntaan vai tuonne toiseen suuntaan. Eli tämä vastaa kuvassa tätä, jos noin jo ykkönen ja miinus ykkönen on pisteet. Ja täällä on sitten maalijoukossa arvo 1. Näin. Niin f kuvaa nuo molemmat pisteet, miinus ykkösen ja ykkösen, maalijoukon arvoksi 1. Ja nyt, jos haluttaisiin tällä käänteisfunktio, niin tämän käänteisfunktion pitäisi kertoa, että tästä ykkösestä, niin mihin mennään. Ja nyt tässä olisi kaksi reittiä. Voisi joko mennä tuonne miinus ykköseen tai sitten voisi mennä tuonne plus ykköseen, mutta funktio on sovittu niin, että sen pitää saada vain yksi arvo. Se ei voi saada yhdellä yksittäisellä syötteellä kahta eri arvoa. Ja se on tässä nyt ongelma. Eli tällä funktiolla ei ole käänteisfunktiota tästä johtuen. Eli tämä funktio ei ole injektio. Eli sillä ei ole käänteisfunktio. Mutta jos me rajataan joko lähtöjoukkoa tai maalijoukkoa, niin saataisiko me silloin tästä aikaiseksi semmoinen funktio, että sillä olisi olemassa käänteisfunktio. Ja tehdään aluksi niin, että rajataan lähtöjoukosta kaikki negatiiviset luvut pois. Silloinhan me päästään tavallaan eroon tästä ongelmasta, että meillä tämä miinus ykkönen täällä. Eli pidetään funktion lauseke samana, mutta tuota lähtöjoukkoa pikkasen typistetään niin sanotusti. Eli funktio f. Ja sen lähtöjoukkona on nolla ääretön väli. Ja sen maalijoukkona on kaikki reaaliluvut. Ja edelleen kuvaussääntönä on sama kuin äsken, eli korottaan syötty lukupotenssiin 2. Niin onko tällä olemassa käänteisfunktio? Tehdään sitten taas kuva. Ja nyt meidän x-akselista on leikattu täältä osa pois. Eli tuo negatiivinen puoli ei kuulu mukaan meidän funktion määrittelyjoukkoon, pelkästään nollasta eteenpäin tuonne oikealle puolelle. Ja taas piirretään meidän kuvaaja. Nyt se kuvaaja on pelkästään tuo oikea puoli, eli x-akselin, korjaan x-toiseen parabelin oikea puoli. No onko täällä nyt olemassa käänteisfunktio? No vastaus on, että ei ole, koska nyt tänne maalijoukkoon jää pisteitä, joihin ei tule yhtään nuolta. Eli esimerkiksi jos maalijoukossa on vaikkapa arvo miinus 3, tuolla noin, niin sinne ei tule yhtään nuolta. Täällä olisi meillä lähtöjoukossa, siellä oli meillä ykkönen ja se menee tuolla arvoksi 1 ja sitten kakkonen täältä menee arvoksi 4. Ja tietenkin kaikki noista välistä olevat puolitoista ja 1 ja 2 kolmasosaa ja niin edelleen. Ne kaikki kuvautuu tämän käyrän kertoman mukaisesti, mutta miinus kolmoseen ei tule yhtään nuolta. Eli millään x:n arvolla lauseke x toiseen ei anna tulosta miinus 3.
Eli koska f ei ole surjektio, eli maalijoukkoon jää käyttämättömiä pisteitä niin sanotusti, niin funktiolla f ei voi olla olemassa käänteisfunktiota f potenssiin miinus 1. No tehdään sitten vielä viimeinen tilanne, eli se, että rajoitetaan tuota maalijoukkoa myöskin, jätetään sieltä maalijoukosta myös nuo negatiiviset arvot pois. Ja katsotaan, mitä silloin käy. Näin. Ja nyt meillä on se funktio, lauseke ja määrittelyjoukko ja maalijoukko kirjoitettuna. Ja taas piirretään kuva. Eli nyt sekä x-akselista että y-akselista molemmista on jätetty nuo negatiiviset osat pois. Ja näin ollen kuvaaja kun piirretään, niin nyt tällä funktiolla on olemassa käänteisfunktio. Eli nyt f on olemassa käänteisfunktio, koska f on sekä injektio että surjektio. Ja jos funktio on injektio ja surjektio, niin silloin sanotaan, että se on bijektio. No mikä tämän f:n käänteisfunktion lauseke sitten on? Eli mikä olisi semmoinen operaatio, joka palauttaa meidät takaisin lähtötilanteeseen, jos me on tehty operaatio x toiseen? Se saadaan sillä tavalla, että ratkaistaan yhtälöstä y on x toiseen, niin ratkaistaan tästä x. Siitä periaatteessa tulisi myös nuo plussa ja miinus mukaan, mutta koska me rajoituttiin tarkastelemaan pelkästään positiivisia arvoja, eli negatiiviset x-akseliarvot ja y-akseliarvot on jätetty pois tarkastelusta, niin tuo negatiivinen osa tuolta voidaan myös jättää huomiotta. Eli nyt saadaan siis tämä f:n käänteisfunktio, jonka määrittelyjoukkona on tuon alkuperäisen f:n maalijoukko, ja maalijoukkona on alkuperäisen f:n määrittelyjoukko. Niin tämä funktion lauseke on y:n neliöjuuri. Eli x toiseen funktiolle saatiin käänteisfunktio, neliöjuurifunktio. Eli mikä tahansa piste, kun otetaan nyt y-akselilta ja lasketaan sen neliöjuuri, niin saadaan se piste, mistä alun perin lähdettiin liikkeelle. Ja tehdään tähän loppu vielä yksi esimerkki. Eli jos otetaan funktion f määrittelyjoukosta, eli sieltä tässä tapauksessa 0 ääretön väliltä, joku piste, vaikka 2, ja tehdään sille operaatio f, niin se on käytännössä se, että korotetaan tuo syötepotenssiin 2, ja saadaan tulokseksi 4. Eli diagrammin mielessä ollaan 2 lähetty, menty f-operaatiolla, maalijoukon arvo on 4. No sitten tuo, jotta tämä f-1, mikä äsken määriteltiin, olisi f:n käänteisfunktio, niin sen pitäisi tuoda meidät tuolta nelosesta takaisin siihen lähtöpisteeseen. Kokeilla. Suorittaa f:n käänteisoperaatio arvolle 4, eli tehdään nelijuuren laskeminen, niin kuin tuolla oli todettu, ja lopputulos on, että 2. Eli juuri se, mitä haluttiin. Eli 2 lähdettiin liikkeelle, mentiin neloseen ja käänteisoperaatiolla takaisin. Nyt vastaavasti voitaisiin tietenkin lähteä tuolta nelosesta, ottaa 4 juuri ja sitten korottaa toiseen potenssiin ja päädyttäisiin taas siihen lähtöpisteeseen. Eli f ja f-potenssi miinus 1 on toistensa käänteisfunktiota tosiaan. Lopetellaan tämä video tähän.